No niin, morjesta taas. Jatket tähän nyt taas pyöräkuorma ja projekti pikkuhiljaa. Tässä on nyt editointi vähän laahannut perässä, niin sen takia näkyy vielä aika lumisiakin pätkiä tuossa vaikka ulkona alkaakin aika mukavat kevätkelit olla, mutta kyllä se teidän editointi tässä yrittää kirri, niin kohta saatte vähän ajantasaisempia pätkiä nähdä, mutta hypätään tällä videolla nyt suoraan tähän tekovaiheeseen, eli tässä on ovien sovitus menossa. Eli nämähän tuli mukana tässä nämä ihan alkuperäiset ovirungot, mutta niistä oli saranat rälläköity pois. Joten kävin tähän nyt ihan tuommoiset perinteiset hitsattavat saranat hakemassa. Ja ensin tietysti passasin talloilla tuon ovirungon kohalleen, että sai tuon raon suurin piirtein tasaiseksi joka puolella. Sitten kun on kohta saatu paikalleen, niin kun saranat hitsata kiinni ja siinäpä se. Silläpä se tämä vaihe aika pitkälti meni. Vähän joka ohha tuossa testelin. Ja sillä hyvään lumia kusketa. Ovetkin on paikallaan. Molemmin puolin, mutta tässä huomasin nostovaiheessa, että täältä onkin leikattu palaa pois, niin ei ole tätä lukkoa tällä puolella kahvaa ollenkaan. Nyt tuossa remmillä vaan kiinni. Joo, laitoin tuossa vähän lisää vettä konnessa ja laitoin nyt tuon flektin pakko päälle, että se puhaltaa koko ajan. Yritin laittaa puutappi tuonne vesipumpun pohjaan, mutta ei sitä saa täältä sivusta, kun ei näe sitä reikkä, niin ei onnistunut. Ajattelin tuosta vielä pikkusen ottaa vähän pitemmälle penkkaa puhtaaksi, niin me sitten siirrän tuolta rukkipiikit ja tuon romulavan, niin saapi tuohon vähän paremmin. Nuo mittaan alkaa olla nuo rukkipiikit ja sullaa tuohon lumihankkeen, niin ne on sitten vähän huonosti siellä. Tehdään pikkunen vielä lumisiirto tuosta ja sitten otetaan nuo. Että kyllä näkyy hyvin laittaa nämä työkalut paikalle. Siinä ei ole niinku ongelma kyllä. Puolainen vielä näillä kerroksilla tää kuorma. Liikkunut tuo. Jos on rattu. Tätä.
mukava päässä ekan kerran vähän niin kuin testailemaan, kun nyt on tuo pyssyskierrokset jollain tavalla ylhäällä, ettei pelkällä tyhjäkänyt. Ei siinä ollut nyt varmaan joku, olisiko joku 1600-1800 kierrosta. Se ei ole ihan vielä välttämättä se kierroslukumittarikat tarkka. Vajaa 1000 kierrosta se näyttää tyhjäkänyllä, niin se nyt kaukana on. Ja deflektivi nyt päälle, että vähän jäähtyy. Että kun olisi tuo vesipumppu kestänyt pikkusen pitempään, niin olisi hyvä nyt testata. Ajella näitä pihoja niin kuin enemmänkin tässä on lunta, niin saisi testata, vaan ei kehtaa. Kehtaa nyt sen takia ottaa ne tankkiin pois ja vaihtaa vesipumppu, kun se kuitenkin on kohta eessä tuo purkaminen. Jäi, sieltä lähti jo mursketta vähän. Tämäkin kauha, tässä pitää huulilevymelekin vaihtaa, siinä on aika kulunut ja montula tuo kauha. Ja tuossa on pikkunen monttu revennyt tuolta. Voisi kokeilla tuota. En tiedä, saisiko sitä paikattu. Ja varmaan kun vähän isomman palan ottaisi pois. Nuo ottaisi pois, no en tiedä, nuo on varmasti laitettu jälkeenpäin, koska se on ei nuo ole revennyt. Sitten enää saisi siistin, kun näkin jaksaisi hiekka puhaltaa molemmat ja maalata, mutta katso missä välissä. Joo, nyt toimii tuo tuntimittarikin, kun on saatu 80 vielä. Joo, nyt toimii tuntimittarikin, kun saattiin kierrosluku toimimaan. Se ei sitä ennen, niin kuin, ei pelkästään jännitteestä ei laske, vaan nimenomaan tuosta kierroksesta. Nyt toimii tuokki. Es. No niin, nyt tein tähän puuttuvan palasen laitoin tuohon. Tosiaan oli rälläkönyt joku sen kahvai varmaan johonkin toiseen projektiin. Samaan paksusta pelttiä oli tuosta, niin laitoin. En vielä hitsannut loppu, kun eilen ne kipinettu ne sisällä, niin pitää sitten hitsata jossain vaiheessa. Ja kahvankin tein tuossa. Tuommoisen löysin varastosta, ja jousikin on jäänyt jostain. Toimii. Ulkopuolella ei nyt ole, että tuo on vaan tuommoinen kahva, että se pysyy kiinni. Mutta tämä on, kun tämä on paljon ahtaampi tämän puolen tämä välikkö. Niin tuolta ovestahan se tulee kulettu niin kuin koppi sisälle ja pois, että tämä on ehkä vähän enemmänkin semmoinen hätävara uloskäynti, jos sattuu, että tuolta puolta ei pääse sisältä pois, niin päässä ainakin sisältä ulos tästä. Sehän on jo tehtävälistalta toinen, eli tuo kierroksen säädi on nyt paikalla ja nyt on ovirungot sovitettu. Ja tässä ei ole mitään listalla ollutkaan tuossa, kun tein tuon vakiokerrossäätimen sen servomoottorin laitoin kiinni, niin siinä samassahan me laitoin tämän välijäähdyttimen tänne. Sitä ei ollut listalle laitettukaan, mutta tehtävä sekin oli, niin se on nyt siellä. Ja taas saa listata yhden tehtävän pyyhki pois. Eli nyt on vipu tehty tuohon noppeusalueeseen. Täällä on hidasalue takana ja noppea eessä. Siellä on alapuolella tuommoinen nivelpää, mikä on niinku kaasujousessa. Sitten sitä M8-tanko lattian läpi ja tuolla yläreunassa sitten jousi. Jousi sen takia, että se tavallaan tässä vipukoon tässä asennossa, niin se on niinku ylimmillään. Se vähän antaa niinku periksi. Ja toinen sitten, kun tämä on koppi on niinku kumityynyjen varassa. Ja tämä on taas pultattuna sitten tiukasti tuohon runkoon, että siinä on pikkuinen niinku elämisvara, että se ei rasita liikaa. Tässä nyt vähän, nämä on nämä jouset, niin kuin mopon pakoputken jouset, niin se ei ihan riittänyt tuo jäykkyys siinä. Se ei niin kuin toiminut, niin siinä on nyt
varmaan joku 3 senttiä nyt niin kuin kierteestä hitsattu niin kuin kiinni, että ne ei jousta täältä alapäästä. Ja se pikkusen jäykisti tuota. Nyt se niin kuin aika hyvä on, että yläasennossa on ehkä niin kuin 0,5 milliä vielä varaa tulla ylöspäin. Ja sama ala-asennossa, eli se niin kuin aika hyvin toimii. Mutta jos se näyttää, että se ajan myötä vaikka löystyy liikka, niin tähän on helppo, kun tämä on vaan tämä kierretanko tehdä. Vaihtavan kierretango ja tuon jousen tuotteessa näyttää. Täältä yläpäästähän se lähtee, se on vaan tuossa jousen koukku. Ja tämä on nyt tehty sillä tavalla, että tämä on niin kuin hitsattu kassa, että tätä ei pysty niin kuin purkamaan. Että ensin mietin vähän noita pultteja sun muita, mutta se on liian monimutkainen, että se on ihan hyvä, kun tekee tuolleen. Tuossa on sitten säädettävä tämä vastatoppari, että se ei niin kuin tuosta, muutenhan se menisi tämä ihan alas asti. Niin tuossa on semmoinen, että sen verran tuota, menee niin kuin yli, että se niin kuin pyssy tuolla asennossa ja voi vähän säättää tuota sitten. Ja tuo on ihan 10 mm umpitankkoa. Ja sitten on 8 mm pultit. Ensin laitoin tuohon, tein nämä osat niin kuin identtiset, ensin tuossa porasin ne niin kuin yhtä aikaa nuo reijät. Sitten hitsasin tähän niin kuin 8 mm pultin, missä ei ole jenkkaa tässä, niin läpi, että se on varmasti suora. Hitsasin sisäpuolelta ympäriinsä tuosta ja sitten rälläkällä vetäisin tuosta tuon väliin, että se tuo jousi mahtuu tavallaan niin kuin siinä liikkumaan. Ja tuohon sitten 6 mm pultti hion tasaiseksi tuolta ja sitten hitsasin vaan kassaan. Aika simppeli. Tämäkin oli valmiina tämä pohja, josta reikäsahalla on aikaisemmin porannut, niin tähän porasin sen reikäsahalla 50 reijä ja sitten tämä tähän päälle ja kahdella itse poratuvalla ruuvilla. Aika simppeli ja noppeja. Tässä nyt mennyt parisen tuntia, josko mennyt tuossa kaiken kaikkiin. Ja tuohon pitää vielä tulostaa tuommoinen musta pää niin kuin näissäkin, niin se on vähän niin kuin samaa sarjaa sitten. Mutta se on ihan omasta mielestä ihan toimiva. Toimiva, että ainoa mikä siinä voi olla, niin tuo jousi, mutta se voi tulevaisuudessa kyllä päivittää, jos siltä tuntuu. Ilmanpuhdistaja löytyi nyt siitä paikkansa. Ja siinä ei hirveästi vaihtoehtoja nyt ollut. Se on nyt kiinni, vaan tuossa on pultit hitsattu tähän säiliöön ja ne on niin kuin muttereiden välissä nämä molemmat. Sitten tuolla on tuommoinen bitumimatto välissä, että se ei ihan hankkaa. Ja tämä vedenpoisto, tätä piti vähän rälläköjä, että sai menemään tuonne päin. Mutta se itse vedenpoistoreikä, niin se on just tämän levyyden, mitä tähän jäi jäljelle. Se valluu niin kuin tästä tankin vierestä sitten alas. Tänne voisi miettiä tuota. Jos nyt ei tule semmoiset helposti irrotettavat paneelit, niin pyöree lätkä siihen, niin saapii vaihdettun putsarinkin sieltä. Tuohon pitää käydä ostamassa semmoinen, mikä se on se kartiosuttöttörö tähän päälle. Tulee konepelin läpi. Ja nyt pitäisi saada tästä nämä letkut yhdistettyä. Tämä on se tämän moottorin orkkisletku. Tämä taisi olla 7-tonnisesta Fordista, tämä on siitä. Ja tämä on sitten 940 Turbo Volvosta. Tuosta jos tuon vetäisi poikki, niin tuosta tyvestä kun pystyy. Tuo jostakin tuosta. Ja sitten tämän ehkä saisi niinku siihen välille laitettu. Pitää testata semmoista.
Tuli tehty taas torihankinta. Just tulin hakureissulta. Pikkusen taas hämäs nuo kuvat tähän mittasuhteessa. Siinä on kärrin täydeltä hamsteri. Eli harjakone. Ei se kuvissa näyttänyt näin isolta. No. Ihan sopuhintainen, niin jos ei muuta, niin varaosia. Siellä on parit moottorit kuitenkin ja harjat ja sylintereitä ja venttiileitä sun muuta. Et siellä nostettiin traktorilla kyyttiä ja nyt katsot tätä. Nyt selvinpä, että nousseeko se tuolla minun kuormeilla pois. Katsotaan, lähtekö se kääntyy. Tässä ei syy parmeen. Lopussa vasta tassantui nuo kierrokset, että sai työkierrokset vähän päälle. Tuo laturi hiina luisutta niin paljon. Kyllä se aika painava on tuo. Tuolleen tyhjäkäynnillä varsinkin. Joo, hyvinhän sillä sai hommat tehty. On se tosissaan aika kookas. Kuvista aina hankala tietysti arvioida se. Kuvittelin sen pikkusen pienemmäksi. Katot. No niin, siinä vähän saattiin listalta muutama homma nyt taas tehtyä. Ja siinä pääs vähän vielä konetta testaamankin, mitä nyt uskalti tuossa. Ettei hirveästi kuumene tuo kone. Tuo hamsterin kun nosti, niin siinä ei kärsinyt kierrosta laittaa koneeseen yhtä, kun se flekti oli päällä, niin se luisti koko ajan se laturihihna, niin piti tyhjäkännillä pörpötellä tuo loppupätkä tuossa. Saa nähdä, onko tuosta hamsterista itselle käyttöä tuommoisena, että ja miten se koneessa käyttäytyy sitten, kun se sopi paikalle ja testata jossain vaiheessa, että toimiiko ne hydrauliikat sun muut, mutta se oli vähän tarkoitus, jos se tuommoisen lehtien raiva, missä se toimisi, niin kokeilla semmoiseen homma. Mutta joo, seuraava video varmaan tulee tässä kohtuu pikaisella aikataululla, missä jatketaan tehtävälistaa eteenpäin. Eiku ensi kertaa. Moro!